Moi. Tässä on vaihtopetsejä. Ja mä en ole vaihdossa, mutta tulee tosi monta hyvää vaihtopetsejä. Eka on tässä. Eka on tällainen kissa. Tää ihana kissa. Katso, kun se on sydännaamassa. Mut tähän mä tahtoisin Tanskan dokkia. Tää on ykkönen reikä kaikki. Sitten on tällainen leijona. Tähän saa antaa ihan mitä vaan. Tällainen ihana tyyköri. Ei kun siis leijona. Tai tällainen. Kattokaa tää kiiltä. En oo lisännyt väriä. Tää on aina ollut tällainen. Toi tällainen. Apua. Ruskea karhu. Sitten tulee vielä lisää, mutta tähän ainoastaan mä haluan Tanskan dokin. Niin, Tanskan dokin. Niin, tai tällaista. Kattokaa. Miu miu. Miu miu mama. Niin tällaisen. Sitten, jos haluatte vaihtaa jotain, niin muistakaa se juttu, että sinä lähetät ensin, tai annat ensin, tai teet ihan mitä vaan ensin. Sitten minä en ole vaihdossa, ja jos haluat vaihtaa, siihen tulee ihan mitä vaan näistä. Niin ihan mitä vaan. Muistakaa tällaisia.